Tervetuloa Työvuoro-Tetriksen pariin. Tässä diaesityksessä tallenteessa käymme läpi, miten rakennamme toimivat työvuorolistat ja miten niistä pidetään kiinni arjen erilaisissa tilanteissa. Tavoitteena on, että suunnittelu helpottuu ja henkilöstön jaksaminen lisääntyy ja varmistetaan myös, että pelisäännöt olisi kaikille selkeät. Tämän materiaalin ovat koonneet Terje Wahlberg Satakunnan ammattikorkeakoulusta sekä minä, Outi Rekola, Haakahelian ammattikorkeakoulusta. Tervetuloa mukaan. Tällä dialla näkee selkeästi meidän tämän päivän teemat, eli aloitetaan siitä, millainen on hyvä työvuorolista ja miten sitä noudatetaan. Pohditaan hieman, mitä haasteita työvuorolistan kirjoittamiseen ja tekemiseen sisältyy ja minkälaisia ratkaisuehdotuksia tähän on. Ja sitten mietitään, että mikä on työvuorosopimus, joka voitaisiin henkilökunnan kanssa tehdä yhdessä. Aloitetaan teemoista, jotka ohjaa kaikkea työvuorollista suunnittelua. Näitä on jaksaminen, työhyvinvointi, joustavuus ja erityisesti se yrityksen näkökulma myös täytyy huomioida, miten työvuorollista tehdään. Tässä dialla näet listattuna juuri näihin 4 kokonaisuuteen liittyviä asioita. On hyvä muistaa, että hyvin suunniteltu lista ehkäisee uupumista ja tasaa työkuormaa työntekijöiden kesken, mutta myös työpäivien välillä. Työvuorolistassa olisi hyvä näkyä myös, että työntekijöillä on riittävät lepoajat ja sitten, että työvuorolistat on toimivasti merkitty, eli vapaapäivien rytmitys on myös hyvä. Tavoitteena on, että ketään ei kuormiteta pitkällä työvuoroputkella tai että raskaita viikonloppuvuoroja ei tulisi, mutta kaikki ymmärrämme, että nämä on välillä ihan mahdottomia noudattaa ravintola-alalla. Mutta jos lista on reilu ja tasapuolinen kaikkien työntekijöiden kesken, niin se lisää sitä luottamusta ja yhteishenkeä. Eli kaikille on saman verran haastavia ja raskaita vuoroja tai jaksoja. Joustavuus ei tarkoita sitä, että meillä on kaos käynnissä, vaan hallittu tapa huomioida erilaiset elämäntilanteet, opiskelu esimerkiksi, harrastukset ja samalla mahdollistaa, että työvuorolistan sisällä pystyisi toteuttamaan oppimista ja työkiertoa, eli työntekijöiden oppiminen lisääntyisi myös eri toimipisteissä työskennellessä. Yrityksen näkökulmasta hyvä lista tekee työntekijöistä sitoutuneempia ja tyytyväisempiä ja se vähentää taas poissaoloja ja vaihtuvuutta ja se taas vaikuttaa suoraan yrityksen tuloksellisuuteen. Silloin kun tiimi on oikean kokoinen ja jaksaa hyvin, niin asiakaspalvelun laatu pysyy myös korkealla ja hyvä ilmapiiri välittyy asiakkaalle ja perehdytys onnistuu, kun työvuorolistassa se on huomioitu. Eli työvuorolista ei ole pelkkä aikataulu, vaan se on johtamisen työkalu. Sillä noudatetaan ja sitä tulee noudattaa ja sitten se tulee julkaista ajoissa, jotta jokainen voi suunnitella omaa arkeaan työn ulkopuolella. Pidetään kiinni laista ja työehtosopimuksesta, mutta tasapainotetaan myös työn ja vapaa-ajan välinen tekeminen. Tyypillisimmät haasteet on monille hyvin tuttuja. Lain ja TESin velvoitteita saatetaan rikkoa ihan vahingossakin ja työvuoroihin mitoitetaan väkeä joko liian vähän tai liikaa. Lista julkaistaan myöhässä, joskus sitä ei tehdä lainkaan. Eli työvuoroihin kutsutaan ja pyydetään erilaisten viestittelyjen ja pyydetään paikkaamaan yksittäisiä vuoroja. Jos työvuorolista on tehty epämääräisesti tai työvuorojen jako on epäoikeudenmukaista, kiristää se helposti työpaikan ilmapiiriä. Jos viestintä ontuu ja listaa muutetaan jatkuvasti. Jos perehdytykseen ei varata tarpeeksi aikaa, näkyy se myös toiminnan laadussa ja ehkä heikossa asiakaspalvelussa. Kun nämä asiat on tunnistettu ja ehkä hoidettu, että niihin ei kompastuta, niin työvuorolista laatiessa pystyy puuttumaan näihin ongelmiin ennen kuin ne ehtii kasaantua.
Ratkaisuja on olemassa useitakin, kuinka työvuorolista saadaan tehokkaaksi, ajantasaiseksi ja niin, ettei se kuormita liikaa yksittäisiä työntekijöitä. Eli noita asioita, mitä aikaisemminkin on mainittu. Ratkaisut on usein hyvin käytännöllisiä. Katsotaan aikaisempien viikkojen myyntiä ja dataa tai aikaisempien vuosien dataa tiettyinä sesonkiaikoina, jotta osataan mitoittaa työvoiman määrä. Tehdään työvuoroihin joku selkeä perusrunko, joka helpottaa suunnittelua ja vähentää säätöä. Jos meillä on tietty päivärytmi, on helppo se toteuttaa myös työvuorollista suunnittelussa. Hyödynnetään digitaalisia työkaluja virheiden ja manuaalisen työn vähentämiseksi. Useissa paikoissa tämäkin on nykyään jo mahdollista. Ennen listan julkaisua kannattaa käydä läpi vähän TES-muistilistaa ja varmistaa, että kaikki on kunnossa. Huomioida, kuinka pitkät vapaajaksot esimerkiksi X- tai Y-päiville tulee antaa. Ja pidetään TES-koulutuksella osaaminen ajan tasalla. Varmistetaan, että koko henkilökunta tietää lain puitteet, ei pelkästään työvuorolistan laatia. Tällöin työvuorolistan lakisääteisyys ja työvuorolistan lakisääteisyys olisi hyvin läpinäkyvää. Sovitaan myös, että mikä on semmoinen nopean tiedottamisen kanava, että jos tulee äkillisiä tarpeita tai muutoksia, niin onko se esimerkiksi WhatsApp, joka on se työväline, onko siellä tuuraajalista, josta löytyy apua äkillisiin tilanteisiin, eikä kuormitettaisi niitä meidän vakihenkilöitä, jotka tekee jo täyttä listaa. On myös hyvä muistaa sen listan tekijän oma jaksaminen. Hyvä lista syntyy, kun tekijällä on aikaa. Hän tietää, missä rajoissa työvuoroja täytyy määrätä ja hänellä on myös työyhteisön ja oman esihenkilön tuki hyvän työvuorolistan tekemiseen. Tässä materiaalissa me katsotaan vähän tällaista työvuorosopimusta, eli miten tehdä yhteiset pelisäännöt, jotta kaikki tietää, miten toimitaan ja se toimintatapa on kaikille selkeä. On esimerkki työvuorosopimuksesta. Työvuorosopimus kokoaa erilaiset käytännöt yhteen. Siinä sovitaan selkeästi, miten työvuoroja vaihdetaan, kuka vaihdot vahvistaa, tai mihin mennessä toiveet pitää jättää, tai minne lista julkaistaan ja milloin. Onko se viesti siellä WhatsAppissa, että nyt käykää katsomassa ohjelmaa, siellä on lista ilmestynyt, vai onko se klassinen ilmoitustaulu, jonne se työvuorolista tulee. Ja sopimuksessa voi olla määriteltynä myös, että millaisia taukoja vuoron aikana pidetään tai miten niitä pidetään. Tai siinä voidaan ohjeistaa, että miten toimitaan sairastapauksessa. Kun yöllä herätään ja on kuumeen oireita, niin kenen ollaan yhteydessä, millä kanavalla ja miten. Ja onko yrityksellä esimerkiksi tietynlaiset lääkärikäytännöt, että pitääkö heti ensimmäisenä päivänä hakeutua sinne vastaanotolle vai voiko 3 päivää olla oman ilmoituksen kautta. Ja tämmöisessä sopimuksessa voidaan määritellä myös, että miten epämukavat vuorot, esimerkiksi ensimmäinen avaus tai viimeinen sulkuvuoro tai pyhäpäivien aatot tai juhlapyhät, niin miten ne määritellään tai miten ne jaetaan. Onko siinä jotakin rotaatiota, että kuka saa ne sunnuntaivuorot tai kenen täytyy tulla sunnuntaisin töihin, että millä periaatteella tämä hoidetaan. Myös palkanmaksun käytännöt ja yhteistiedot kirjataan samaan dokumenttiin ja verokortit ja muut palkkakysymykset osataan suunnata sitten oikeaan osoitteeseen. Ja tämmöisessä työvuorosopimuksessa myös se joustaminen sovitaan selkeästi, että miten toimitaan, jos pyydetään venymään jo ilmoitetun työvuoron lisäksi muutamia päiviä tai tunteja ja minkälainen korvaus siitä on. Ja samoin voi olla nimettynä vastuuhenkilöt, kuka on omistaja, kuka on ravintolapäällikkö ja sitten erikseen vielä mainittuna ehkä, että kuka on se henkilö, joka tekee työvuorolistan. Se ei aina ole se ravintolapäällikkö tai tietenkään omistajakaan. Ja sitten jos listalla on jotakin lyhenteitä käytössä, niin ne täytyy avata myös tässä, että kaikki ymmärtää merkinnät samalla tavalla. Esimerkkinä tässä, että kuka on juuri tullut taloon, ketä perehdytetään,
Onko hän kyseinen henkilö seurantavuorossa, että hänellä ei ole vielä sitä toiminnallista vastuuta siinä? Onko tälle uudelle työntekijälle, joka on seurantavuorossa, nimetty mentori? Ja sekin on hyvä tietää, että jos on mentori tai perehdyttäjä erikseen nimettynä, niin hän ei ehkä ihan samanlaista työkuormaa pysty illan aikana tai vuoron aikana suorittamaan kuin ilman tätä perehdytettävää. Että tällaisia asioita on myös hyvä huomioida siinä työvuorolistan tekemisessä. Tässä ihan lopuksi on hyvä muistuttaa, että toimiva työvuorollista suunnittelu on jokaisen ravintolan supervoima. Listat kun tehdään ajoissa ja noudatetaan yhteisiä pelisääntöjä, pidetään huoli työyhteisön työkavereiden jaksamisesta, niin usein se arki sujuu paremmin ja asiakkaat saa hyvää palvelua ja me viihdytään töissä. Tämän materiaalin taustalla olivat siis Tarja Valberi ja Outi Rekola ja materiaali on tuotettu Menestysresepti-hankkeessa. Kiitos, että olit mukana ja viedään nämä periaatteet käytäntöön heti seuraavaa listaa tehdessä.